Paikan nimi. Mistä se tulee? Tai miksi sitä kutsutaan niin tai näin? Paikan nimissä usein näkyy alueen biologia, geologia, asutushistoria, mahdollisesti joku tapahtuma, kulttuuri. Mulle heti tulee mieleen Hirvisuo, Kauklahti. Mutta Espoon sisällä mä löysin aika erikoisen paikan. Ryssän kallio, Ryssän niitty ja Ryssän oja. Siihen liittyy ehkä joku tarina. Käydäänpäs katsomassa, mitä mä tänään löysin. Yli 100 vuotta sitten alkoi ensimmäinen maailmansota. Venäjä päätti rakentamaan linnoituksen Helsingin ympäri. Piti estää saksalaisten tunkeutumista Pietariin. Samalla oli tarkoitus suojata Helsingin satamassa olevaa laivastoa. Helsinkiin saapui paljon sotilaita ja rakennusmiehiä, jopa Kirgisiasta ja Kiinasta asti. Sotilaita ja työntekijöitä sijoitettiin parakkeihin ja teltoihin. Täällä myös Oitaan alueella saattaa ehkä vielä löytääkin jotain mielenkiintoista. Venäläiset sotilaat laidunsivat täällä pellolla hevosia. Niin siitä tämä pelto sai nimensä. Ryssän pelto. Netistä löysin tiedon siitä, että paikallisten asukkaiden mukaan Ryssäniityltä nousee usein kostea usva, joka vanhan uskomuksen mukaan tuo terveisiä pelloille haudatuilta vainajilta. Usko tai ei, mutta tällä pellolla mä oon ehkä vain 10 minuuttia. Eli kirkas keli. Mutta ihme asia alkaa tapahtumaan. Tässä alkoi nousemaan usva. Mä yritän kääntää kamera. En tiedä näkyykö se kamerasta, mutta mä oon se todistaja. Kirkas keli. Mutta täällä nousee usva. Vielä on sitä usvaa. En tiedä näyttääkö kamera. Sitä en tiedä. On aika jännä. Nyt on taas kirkas keli. Aika jännä ilmiö. Nyt minäkin alan uskomaan tähän. Mun matka jatkuu. Seuraava kohde on Ryssän kallio. Ja vielä lopuksi näytän teille Ryssän kallion maisemia. Ja tuolla jossain ylhäällä on hyvä näköalapaikka, josta näkyy myös Keski-Espooseen asti. Niin suosittelen lämpimästi.